Mitäs me nyt sitten tehdään? Miten me selitetään, että yksi alokas on tuosta noin vain hävinnyt? Älkää te siitä murehtiko. Minä muokkaan asiakirjoja. Se on minun katoamisen helposti näyttämään karkuruudelta. Aivan! Jos joku lähtee tuota selvittämään, hän saa kuulla, kuinka sotamies Nönnönnö tuli hulluksi taisteluharjoituksen aikaan ja tyhjensi lippaallisen keskellä yötä herättäen muut. Hänen karkuruutensa näyttäytyy sen jälkeen jopa hyvältä päätökseltä. Kukaan ei tule kaipaamaan häntä täällä, korkeintaan siviilissä hänen tyttöystävänsä. Nönnönnö papereista kävi ilmi, ettei hänellä ole oikein ketään, joka olisi hänestä huolissaan. Ainut sukulainenkin on isä, joka on viettänyt viimeiset 10 vuotta Lapinlahdella. Ai siellä hullujen huoneella? Ei, vaan Pohjois-Savossa. Isästä taas ei oltu huoltajaksi äidin kuoltua, joten nönnönnöötettiin valtion huostaan. Häntä ei voitu kuitenkaan sijoittaa mihinkään perheeseen. Sen verta vilkas mielikuvitus pojalla oli. 18-vuotiaaksi täytettyään poika olisi halunnut armeijaan, sillä kuolema vain niin hän saisi ansaittua isänsä arvostuksen ja ehkä tämä ottaisi hänet luokseen asumaan. Pitäkää hänet täällä viikonlopun yli, jotta minä saan paperityöt valmiiksi sotilaspoliisien kanssa. Jos tulee ongelmia, minä olen yhdessä uudestaan. Keksitään sitten jatkotoimenpiteet. Selvä. Etkö sinä voisi kerrankin jäädä vartioon? Miksi minun pitää aina aloittaa vahtihommat? Nyt. Kersantti muistaa puhutella ylempiarvoisiaan, eikä inise kuin itikka. Minä sentään kävin Afganistanissa turvaamassa rauhaa. Mitäs itse olet tehnyt? Istut vai perseelläsi asevarastolla? Olepa nulikka hiljaa ja hyväksy kohtalosi, niin minun ei tarvitse ojentaa sinua isällisesti. Sitä paitsi, sinunhan pitäisi olla iloinen, kun jätin sinulle korillisen kaljaakin pitämään sinulle seuraa. Mutta minä olin ehtinyt sopia panotreffit täksi illaksi. Entä jos ratkaistaan tämä kivisakset paperilla? Ei. Come on, mun kaset on aivan helvetin täynnä. Olis pakko päästä tyhjäämään ne tänään. Anna käden käydä vaan. No hyvä on. YKK nyt! Voitin! Hei! Kolmannella piti tehdä, eikä myöhemmin. Otetaan uudestaan. Eikä, minä voitin reilusti. Äläs nyt, reilua peliä pitää kunnioittaa. Hyvä on. YKK ja sit vasta nyt. Nytillä näytetään. Hyvä on.
Mä? Jalava, joko sä tuut takaisin? Mä halusinkin jo vittuun täältä. Hetkonen, minnes vittu sinä olet menossa? Helvetti, siellä oikein menee. Josta, mitäs sitä olla olossa tähän aikaan? Täällähän minä. Pistuvat minun saatana heti päivystäjäksi, kun tuli kännissä takaisin viikonloppuvapailta. Minkä minä sille voin, jos hääkeikalla on ilmasta viinaa? Jostain rahat on saatava uuden levyn studiovuokraa varten. Vastustan periaatesyystä koko satanan avioliitto ja kaikkea, mitä se edustaa. Sitoutuminen on yhtä helvettiä. Mutta toisaalta kuppiin en ole koskaan sylkenyt ja pääparjolinnoksi tuttuja, joten ne maksoivat hyvää liksaa. No niin, menes nyt tupaan siitä.
vaan teille huonoja uutisia. Te varmasti muistatte, kuinka varoitin töhöilemästä ja eksymästä metsään. No, nyt on käynyt niin, että kersantti Huikkavaara on löydetty kuolleena karhun raatelemana metsästä, Vääpeli Jalavan toimesta. Vääpeli Jalava on asiasta ilmiselvästi järkyttynyt, ja onkin ottanut loppuviikon sairaslomaa. Mitä minä sanoin? Valoja tauluun siellä metsässä ollessa. Tästä lähtien kaikkien pitää noudattaa erityistä varovaisuutta suunnistusharjoituksissa. No niin. Nyt syömään. Siirtymiseen aikaa 10 minuuttia. Varusminuutti. Marssivarustus. No niin. Tämähän alkaa jo näyttää paremmalta. Nelijonoon. Järjestö. Nelijonoon! Järjesty! Siirtymiseen aikaa 1 tunti! Varustus! Marssivarustus! Minuutti! No niin. Tämähän alkaa jo näyttää paremmalta. Mitäpä nyt taas? Ei vittu sun kanssas.
Selionoon! Järjestä! Aivan. Näin on. Näin on. Näin on. Mut ennen kuin mie päästän teidät sisälle katokseen, kerrataan ampumaradan varomääräykset. Lasersääntö. Se piippu ei koskaan osoita minnekään muualle kuin maalialueelle. Kohtelette sitä aina niin kuin se olisi ladattu. Sormivaraamistus. Piätte etusormenne aina pois liipasin kaaresta. Vasta kun maali ja tausta on varmistettu, se sormi sujahtaa sinne kaaren sisälle, jonka jälkeen te olette valmiita ampumaan. Ja äsken mainittu maalin ja taustan varmistaminen olikin se kolmas sääntö. Jos maalialueella havaitaan liikettä, maalialueella syttyy leviävä kulo tai palo, havaitsette matalan lentävä ilma alukse, joku teistä alkaa sohimaan aseellaan muualle kuin maalialueelle, tulloo huutaa! Juurikin näin! Samaa te, jos kuulette jonkun muu huutama tuliseis, niin toistatte kuulemanne, varaamistatte asseenne ja jäätte paikollenne odottamaan. Ja viientenä sääntönä mainittakoon vielä, että ammunnat tulee keskeyttää, jos varoupseeri eli työssä tapauksessa minnuu katoaa yhteydet. Toisin sanoen, jos mie kaavun ketarat ojos kanveesi, niin se ei oo vapaan lippu ampua lipasta sarjalla tyhjäks. Kysyttävää huolia, muroheita, turhia toiveita? Ei! Hyvä! Siirryttää katokseen ampuma paikoille sukunimen mukaan aakkosjärjestykses. Paikalle päästyäne puraatte ampuma paikalle aseenne, otatte esille lukon ja piipun ja seisotte valmiina aseiden tarkistukseen. Mars! Ampuma-asento! Maaten! Lipas! Kiinnitä! Lataa ja varmista! Ampujat! Valmiit! Saa ampua! Näin on. Kyllä.
Ampujat, ase ja tähtäimen siirtoavain mukana ylös tauluille! Mars! Kun taulu on paikattu, työ voitte palata katokseen. Paikatkaa taulu! Palataan jonossa ampumapaikoille. Muistakaa saamanne ohjeet kohdistuksesta! Ampuma-asento! Maaten! Lipa! Kiinnitä! Lataa ja varmista! Ampujat! Valmiit! Saa ampua! Kuulosuojauksen voi poistaa! Ampujat, ase ja tähtäimen siirtoavain mukana ylös tauluille! Mars! Kun taulu on paikattu, työ voitte palata katokseen. Paikatkaa taulu! Palataan jonossa ampumapaikoille. Muistakaa saamanne ohjeet kohdistuksesta!
Erittäin. Aivan. Aivan. Kyllä. Ampujat, valmiit! Saa ampua! Kuulon suojauksen voi poistaa! Ampujat, ase ja tähtäimen siirto avain mukana ylös tauluille! Mars! Kun taulu on paikattu, työ voitte palata katokseen. We'll be right back.
Paikatkaa taulu! Palataan jonossa ampumaan paikoille. Muistakaa saamanne ohjeet kohdistuksesta! Pojat. Kyllä. Kuulon suojauksen voi poistaa! Ampujat, ase ja tähtäimen siirtoavain mukana ylös tauluille! Mars! Kun taulu on paikattu, työ voitte palata katokseen.
Paikatkaa taulu! Palataan jonossa ampumaan paikoille. Muistakaa saamanne ohjeet kohdistuksesta! Nelijonoon! Järjestä! Erittäin. Näin on. Näin on. Asettelineis! Siirtymiseen aikaa 1 tunti! Varustus! Marstivarustus!
kymmenen minuuttia. Minuutti! No niin. Tämähän alkaa jo näyttää paremmalta. Neljonoon! Järjestä! Iltapäivän ohjelmaan suunnitellun pyörämarssi. Käyttäkää tämä aika siis hyväksenne ja huoltakaa mieltäne miten haluatte. Itse ainakin lähden salille treenaamaan jalkoja, jottei minusta tule yhtä löysä kuin teistä. Menkää saatana vaikka syömään pullaa sotkuun tai juhtelemaan pehmoisia pastori Pallerolle. Olisi ollut niin hyvä kelikin pikku pyöräretkelle, mutta ei, niin ei. Jatkakaa. Hei, nythän meillä olisi oiva tilaisuus mennä yhdessä saastamoisin juttusille. Tule nönnönnö, suhakka sinä myös. Joo. Aivan. Herra Everstiluutnantti, sotamies Ritokari, sotamies Suhakka ja sotamies Nönnönnö. Haluaisimme raportoida palvelusrikoksen. Erittäin. Itse asiassa samassa tuvassa, herra Everstiluutantti. Näin on. Aivan.
Näin on. Näin on. Mitä me nyt tehdään? Ei tuo mennyt aivan, kuten olin laskelmoinut. Nönnönnö, sinun on valmistauduttava ensi kertaan paremmin. Jos et olisi ottanut sitä lapinlunta itse, olisit voinut antaa sen suoraan saastamoiselle. Mutta nyt meillä ei ole sitä enää. Aivan! Se luola! Mikä luola? Kasarmin ulkopuolella on luola, jossa Jalava ja Huikkavaara valmistivat lunta. Voimme käydä siellä yöaikaan, kun muut nukkuvat. Minä en voi olla osallisena tällaisessa aktiviteetissa. Jos jään kiinni, en pääse RUK:hun ja olen vanhempieni silmissä täysin arvoton. Suhakkaa! Ei armeijan arvoilla tee yhtään mitään siviilissä. Tässä on kuitenkin paljon isommasta asiasta kyse. Mitä luulet, miten vanhempasi reagoisivat, jos he kuulisivat, ettet ollut mukana paljastamassa yhtä isoimmista armeijassa tapahtuneista rikoksista? Jos sinä et uskalla tulla mukaan, niin sille emme voi mitään. Kyllä minä uskallan. Ei tässä ole siitä kyse. En vain halua kapinoida auktoriteetteja vastaan. Hyvä on. Älä sitten tule. Mutta tee meille palvelus ja hanki itsesi päivystysvuoroon, jotta voit päästää meidät Nönnönnön kanssa ulos kenenkään huomaamatta. Mutta sitten minun täytyy kirjata teidän poistumisenne päivystyspäiväkirjaan. Tai sitten ei. Etkö voi tehdä kerrankin jotain sääntöjen vastaista? Hyvä on, mutta vain sillä ehdolla, että jos te jäätte tästä kiinni, pidätte huolen, että minua ei mainita tapauksen yhteydessä lainkaan. Jes! Sovittu! Vai mitä Nönnönnö? Mahtavaa! Suhakka, ilmoita meille, kun tiedät olevasi päivystysvuorossa. Siirtymiseen aikaa 1 tunti. Varustus. Arstivarustus. Minuutti!
No niin. Tämähän alkaa jo näyttää paremmalta. Nelijonoon! Järjestä! Nelijonoon! Järjestä! Laskettaa siirtymiseen aikaa 30 minuuttia. Varustus. Iltavahvuuslaskentavarustus. Minuutti. Ei jumalauta. No niin. Tämähän alkaa jo näyttää paremmalta. Kolmi riviin. Järjestä. Niin. Kyllä! Hmm? Hmm? Hmm?
Näin on. Häh? No, löysikö sitä mitä pyysin? Vitsi, suhu voi kyllä luottaa nennenne. Oot meitsi delivery guy ja koko ajan jääpä toimittaa mitä pyydetään. Tässä sulle pullo taskulla mitä väljähtänyttä limua. En tiedä kuka tällaista halus juoda, mut en kyllä itse ainakaan kulauttais kurkusta alas. Mut on niitä sellasikin tyyppejä, jolle tollanen maistuu. Tullu mulle varsinainen runneri. Aina väkkäri täynnä kamaa, kun nönnönnö on asialla. Kiinnostaisko sua tehdä vähän bisnestä? Tsekkailin tossa viikko-ohjelmaa ja tajusin, että meillä on leiripäivä tulossa. Mä oon jo niin lopee kyrpiintynyt tähän intin safkaan. Se on mautonta paskaa, siis hyi helvetti! Ei nää Keijona Loitteringin ruoat ole ihmiselle syötäväksi tarkoitettu. Kyllä kentällä pitää kunnon muonotukset olla. Eikä leirillä voi valitettavasti tilata kotikuljetuksella maistuvimpia safkoja. Siksi mä kelasin, että hei, ehkä intin murkinoista saisi parempia, jos olisi mausteet omasta takaa. Mä oon ensi viikonloppuvapaan Tallinnassa liikematkalla, joten en kerkeä itse hankkia minkään sortin maustehia. Sä kun oot tollanen ehtivä kaveri, niin haluaisitko hankkia tuntuvaa palkkiota vastaan mulle vähän maustehässäköitä? Ja mitään aromisuola tai muita proletariaatin mausteita mä en kelpuuta. Homma on jotenkin laadukkaita. Yrttejä, juustokuminaa, kajunmaustetta, Himalajan vuorisuolaa, TMS. Onko diili sovittu? Cool, cool. Tiedät mistä mut löytää. Todella hyvää, ei ehkä sellaista, mitä ostaisi kuitenkaan itse kaupasta ikinä. Nähdään taas. Kompaniassa herätys! Mitä te vielä kuhnailette? Nyt ylös joka ikka!
Siirtymiseen aikaa 10 minuuttia. Minuutti. Varustus. Marssivarustus. No niin. Tämähän alkaa jo näyttää paremmalta. Nelijonoon. Järjestä. Siirtymiseen aikaa 30 minuuttia. Varustus. Sulkeisjärjestys. Varustus. Minuutti! No niin. Tämähän alkaa jo näyttää paremmalta. Nelijonoon! Järjestä! Asento! Lepo! Kun mennä on, niin vaatteet vaan.
Asento! Ojennus! Lepo! Asento! Ojennus! Asento! Lepo! Asento! Lepo! Asento! Ojennus! Lepo! Pojat, pojat! Häh? Habe ihn naga. Asento! Ojennus! Asento! Ojennus! Katse eteen! Päin! Lepo! Siirtymiseen aikaa 2 tuntia. Varustus. Marstivarustus.
Sukupuoleen rajoitut julkiset WC-tilat ovat kiellettyjä ensi vuoden alusta. Ensi vuodesta eteenpäin WC-tilojen tulee olla kaikille yhteisiä, mukaan lukien Boeing AH-64 Apache-hyökkäyshelikoptereissa. Mitä ikinä sulla on mielessä, mua ei kiinnosta. Minuutti! No niin. Tämähän alkaa jo näyttää paremmalta. Neljonoon! Järjestö! No niin, tattaraa joukkue. Tattaraa! Herra ylikensantti! No niin, elikkä ylikäästä kuivalainen. Tästä se lähtee. Tahdissa. Pors, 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 pors. Lipas. Kiinni. Pirroin. Lipas. Kiinni. Pirroin. Kiinni. Pirroin. Lipas. Lipas. Materiaali vastu. Päivä. Valmiina näyttelemään. Opetusavon neljö. Mors! Seuraavat käskyt koskevat vain itseä. Itse itseäni kommentoi. Aatu! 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 Kiitos lepo. Mitä siellä ovella oikein nojaillaan? Se ei tarvitse kuulua rouva alikäsitellä. Satojassa sumussa ja seitsemänpulun simassa. Ensimmäinen joukkue. Suojatkaa kuulunut. Thank you.
Mar. Herra ylikäytetty, voiko korjata? Korjata. Nyt pitää. Tuosta asia. Voin luvata, että seuraava aika tähtää minua aseella, niin vedän sitä turpaa. Käsi ylös virheen merkiksi. Materiaalin vastu. Ensimmäinen joukkue. Pallosali, vamos. Hän on ylikessu kuivalainen. Kukaan mies ei ole sama. Ase 87350 valmiina tarkastustanne valmiin. Kone, kiitos lepo. Lakki napa korkeudella. Aavikko, missä on napa? Pakse. Muist! Hän on ylikessu kuivalainen. Mä tosta ehkä itseni tunnistin. Siirtymiseen aikaa 3 tuntia. Varustus. Marstivarustus. Tämähän alkaa jo näyttää paremmalta. Neljonoon! Järjestö! Hmm?
Siirtymiseen aika 30 minuutti, varustus, iltavahvuus, laskenta, varustus. No niin, tämähän alkaa jo näyttää paremmalta. 3 riviä, järjestä. No niin, kohtalon hetket alkavat olla käsillä. Suhakka, muistat mitä sovittiin? Totta kai muistan. Muistakaa te, että teillä on vain minun päivystysvuoron verran aikaa käydä hakemassa todisteita. Kampanjassa hiljaisuus! Valot ja turvat kiinni! Kuulitko? Kohta mennään. Toivota meille onnea! Epäonnistumisen prosentuaalinen mahdollisuus on suuri. Pelkkä onnen toivotus ei enää riitä. Te tarvitsette ihmeen onnistuaksenne. Kiitos, Kerkko, rohkaisevista sanoistasi. Eipä kestä. En kyllä tajua, miten nämä sanani teitä millään muotoa rohkaisevat. Mitä siellä tuvassa hölistää? Nyt jumalauta turvattukkoon joka ikka! Okei. Parempi vain mennä nukkumaan, niin emme herätä Kailaksen huomiota. Heräty, ritokari. Herätys, nönnönnö. Reitti on nyt selvä. Kiitos, suhakka. Tule, nönnönnö. Mennään. Hei, nönnönnö. Kuules, minä tiedän, että sinä varmasti ihmettelet vähän näitä kaikkia minun enojuttuja. Totuushan on, että minä tulen lestadiolaisperheestä ja äidilläni on paljon veljiä. Hän itse asiassa halusi joskus nuorempana lähteä kotoa, mutta isänsä ei ole kovin mukava ihminen. Hän ei halunnut äidin lähtevän ollenkaan opiskelemaan ja pois kotoa. Joten niinpä sitten äiti asui siellä kotona enojen seurassa. Ja kaikki veljet siellä katsoivat siskonsa perään. Sen takia he ovat niin kiinnostuneita hänen elämästään. Äitini on perheen ainut tyttölapsi. Veljiä hänellä on niin paljon, että en edes tiedä, kuinka monta enoa minulla tarkalleen ottaen on. Voisin kuitenkin kuvitella, että jossain välissä tämä lasten määrä olisi alkanut pikkuhiljaa rassaamaan. Myös äitiäni, mutta hänen vanhempiaan. Minun ukki ja mummi ovat kuitenkin sen verran
uskovaisia, että he näkivät jokaisen lapsen olevan Jumalan lahja. Kyllä. En minä tiedä, onko äiti sitten niinkään uskovainen. Hän halusi tietää, mitä kaikkea täällä maailmassa voi tehdä ja halusi lähteä ulos oppimaan jotain sellaista, mitä kotona ei enää tiedetty. Se voi olla parempi, että kotikoulun käyneen äidin oli kuitenkin jäätävä sinne kotiin, sillä ei hänellä paljon älliä ollut valitettavasti, että hän olisi voinut päästä yliopistoon. Joten hän suuntasikin opiskelemaan ammattikorkeakouluun. Oho! Ovi on kiinni. Onneksi toin tämän rautakangen mukaan. Eivät riitä minun voimani tuon oven avaamiseen. Yritä sinä nönnönnö. Jes! Hyvä nönnönnö. No niin, eiköhän jatketa sisään. Oho, täällähän on paljon kameroita. Enpä viime kerralla huomannut tätä huonetta lainkaan. Näkeekö tuosta kameroista joka puolelle tätä luolaa? Katson, nönnönnö. Onpa tämä erikoinen huone. Ja mikähän tuo kassakaappi oikein on? Oho, keittiö näyttää siltä kuin täällä olisi siivottu. Ja Kari! Tämäpä mukava yllätys! Stranden! Miten sinä?
sinunhan pitäisi olla veksissä vuoteen omana. Käytäpä niitä pikku aivojasi, Kari-Kari! Vaikka mä kolautin pääni, ei se tarkoita, etteikö mua saatais hereille lumella. Etkö sä, hyvä veli, on vielä tajunnut, että Intissä on tosi tärkeetä olla hyvä pataa skappareiden kanssa? Te ootte nyt velkaa mulle jo 2 tölkkiä lunta. Joten alkakaahan maksaa. Tai mun pitää pyytää Nuuttia tekemään 2 varusmiehestä häväri. Vitut senkin äykkäri. Se tippuko Eno veneestä. Vitu Kari-Kari ja sen Enot. Ei saatana. No niin, nyt kun on päivän naurat naurettu, on sun vuoro kuolla, nönnönnö! Ei saatana! Vittu homo, vittu homo, vihdoinkin! Sain sinut siihen, minne halusinkin. Hyvää ikuista yötä, nönnönnö. Sotamies Stranden, tämä loppuu nyt! Mitä vittua täällä oikein tapahtuu? Yrittikö Stranden jälleen tappaa sut, nönnönnö? Vittu mua vituttaa tuollaiset aivottomat apinat! Ei tuollaisesta saa millään leivottua Suomen armeijalle soveliasta sotilasta! Kaikki tämä työ mennyt täysin hukkaan! Vittu! Sano vaan, nönnönnö, niin pistä Strandenin sellaisen pakettiin, ettei hänestä tule enää palveluskelpoista millään! Mites sanot? Mielelläni. Sodassa vihollisia on tehoitettu pienemmästäkin. Seis! Me emme ole sodassa, herra alikersantti. Sotamies Ritokari! Mitä helvettiä te täällä teette myös? Herra alikersantti, yritin vain auttaa sotamies nönnönnöitä paljastamaan armeijan huumevyyhdin. Huumevyyhdin? Mistä oikein puhut? Lapin lumesta. Se on yhdistelmä poronlihaa, amfetamiinia ja nuuskaa. Onko tämä totta, nönnönnö? Mistä te saitte tätä lunta? Vääpeli Alava ja kersantti Huikkavaara valmistivat sitä täällä luolassa. Olimme juuri hakemassa sitä lisää Everstin luutnantti Saastamoiselle, kun Stranden tässä yritti jälleen kerran tappaa meidät. Hänet pitää saattaa sitä vastuuseen. Valitettavasti meillä ei ole enää yhtään tölkkiä lunta, jotta voisimme viedä sen todisteeksi. Hetkonen! Se tölkki, minkä löysin nennönnön kaapista, se on tätä Lapin lunta. Jahas! Siinä tapauksessa teemme nyt seuraavanlaisesti. Te palaatte takaisin kasarmille ja minä toimitan tölkin teille, kunhan olen ensin varmistanut, että Stranden pysyy aisoissa. Älkää huoliko. En aio tehdä hänelle mitään vakavaa. Ehkä korkeintaan kuseen hänen päälleen. Nähdään aamu. Hyvä, te pääsitte jo takaisin. Miten kävi? Saitteko todisteita? Sain onneksi olla rauhassa päivystämässä, eikä minun tarvinnut valehdella kenellekään.
täytyy myöntää, että tämä oli elämäni yksi jännittävimmistä illoista. Sillä tajusin, että voin järjestellä rynnäkkökiväärit kaapeissa numerojärjestykseen sillä aikaa, kun muut nukkuvat. Olen varma, että palvelustoverini arvostavat järjestelmällisyyttä jatkossa. Näin oma rynnäkkökivääri on helpompi löytää. Niin. Hyvää yötä. Tulen herättämään sinut 20 minuutin päästä, Ritokari. Sinun päivystysvuoro alkaa sitten. Kompaniassa herätys! Ovet auki! Siirtymiseen aikaa 10 minuutti. Varustus. Marssivarustus. No niin. Tämähän alkaa jo näyttää paremmalta. Nelijonoon. Järjestys. Nelijonoon! Järjestö! Huomio. Lepo vaan! Hei nönnönnö! Ota koppi! Haa! Ei kestä kiittää. Mitä oikein teit Strandenille? Älkää te pojat, siitä välittäkö. Siirtymiseen aikaa 30 minuuttia. Varustus. Marssivarustus. Minuutti! No niin. Tämähän alkaa jo näyttää paremmalta.
Veljonoon! Järjestä! Mut laason ja jos juur saa ja kysy. Todella hy... Nähdään. Erittäin. Pojat, pojat. Pojat, pojat. Näin on. Näin on. Näin on. Näin on. Näin on. Näin on. Kuulon suojauksen voi poistaa! Ampujat, ase ja tähtäimen siirto avain mukana ylös tauluille! Mars! Kun taulu on paikattu, työ voitte palata katokseen. We'll be right back.
Paikatkaa taulu! Palataan jonossa ampumaan paikoille. Muistakaa saamanne ohjeet kohdistuksesta! Erittäin. Neljonoon! Järjestä! Erittäin. Näin on. Aivan. Joukkue täyskäännös vasempaan. Asetteline. Siirtymiseen aikaa 1 tunti. Varustus. Marssivarustus. Sukupuoleen rajatut julkiset WC-tilat ovat kiellettyjä ensi vuoden alusta. Ensi vuodesta eteenpäin WC-tilojen tulee olla kaikille yhteisiä, mukaan lukien Boeing AH-64 Apache-hyökkäyshelikoptereille. Minuutti! No niin. Tämähän alkaa jo näyttää paremmalta. Neljonoon! Järjestä!
nelijonoon! Järjestä! Hei, nönnönnö. Älä huoli. En meinannut kytätä menojasi tällä kertaa. Tiedän, minne olet menossa. Halusin vain kertoa sinulle, että pidän peukkuja. Minä en aio pitää sinulle peukkuja, nönnönnö. Sillä niillä ei nyt todistetusti ole minkään sortin merkitystä sen suhteen, onnistuuko joku asia paremmin vai ei. Luotan sinuun, nönnönnö. Kaikki menee varmasti hyvin. Ja hei, toisitko minulle sotkusta yhdet särmärit matkallasi? Suhakkaa! Mitä? Minun entiset ovat menossa juuri rikki, ja ajattelin, että kun nönnönnö on kerta menossa siitä ohitse, hän voisi samalla... Nyt hiljaa, Kerkko! Nähdään kohta, nönnönnö. Hetkonen! Sotamies nönnönnö! Minnekäs te olette matkalla? Aivan! Odottakaas hetki! Kuulkaas! Minun täytyy myöntää, että kaikesta paskasta, mitä olen alokkaiden niskaan kaatanut, sinä olet selvinnyt siitä kunnialla. Vaikkakin olit juuri toissa viikolla hullun kilto silmissä ampumassa itseksesi luoja ties mitä, tämä viimeisin temppusi. Voin sanoa, että olen ylpeä ollessani juuri sinun alikersanttisi. Joten ei tehdä tästä tapaa jo. Muita kehuja et tule minulta enää jatkossa saamaan. No niin, menehän siitä nyt. Ennen kuin minulle tulee ihan tippa linssiin. Ei jumalauta! Sitten muistatte varmasti, että ylempiarvoisia puhutellaan aina ensin. Lepo vaan, sotamies. Saastamoinen kertoi minulle juuri, kuinka olette löytäneet armeijastamme jotain huolestuttavaa. Saastamoinen pyysi teitä hakemaan todisteita. Onko teillä ne mukana? Hyvä! Antakaahan ne tänne. Näin on. En oikein osaa päällisi poli sanoa, mitä kaikkea tämä tölkki sisältää. Jos tässä kuitenkin on niitä aineita, mitä olen kuullut, tämä on hyvin vakava virkarikos niin Huikkavaaran kuin Jalavankin osalta. Minä vien purkin Nuutille laboratorioon analysoitavaksi. Minusta tämä on paras mahdollinen toimenpide juuri nyt, vai mitä saastamoinen? Hyvä. Kiitos, nönnönnö. Tämä auttoi paljon.
No, miten meni? Ihan totta. Mahtavaa. He uskoivat sinua. Tämä on hieno juttu. Nyt voimme keskittyä vihdoin itse Intin läpikäymiseen. Olen todella iloinen puolestasi, Nönnönnö. Onneksi olkoon. Tiedätkö, mitä Strandenille tulee käymään? No, eiköhän hänet poisteta täältä Intistä ja aseteta syytteeseen, kuten Jalavakin. Kuka ihmeen nuutti? Pahoittelut, Nönnönnö. En kyllä yhtään muista tuollaista. Ja jos totta puhutaan, haluaisin kyllä pikkuhiljaa alkaa unohtaa koko tämän homman ja keskittyä vain Inttiin. Olen kyllä samaa mieltä. En halua, että upseerit ottavat minut silmätikukseen. Tavoitteenani on vieläkin RUK, ja sinne en kyllä tule pääsemään sekaantumalla tällaiseen. Minusta meidän pitää olla nyt ylpeitä siitä, että olemme saaneet pidettyä itsemme terveinä ja palveluskelpoisina. Kukahan muuten meidän uusi tupakaveri tulee olemaan, kun siirrymme pois P-kaudelta? Toivottavasti ei kukaan Strandenin kaltainen. No. Vieläkö jokin harmittaa? Eiköhän lähdetä yhdessä syömään. Käydään sitten vaikka sotkussa munkkikahvilla, niin ei harmita enää. Huomenna sitten loppuu P-kausi. Kannattaa varmaan tänä iltana käydä sanomassa kaikille hyville tyypeille heipat varuilta, jos emme näekään enää jatkossa. Viitseen aikaa! 1 tunti! Varustus! Marsti varustus! Minuutti! Tupa 3! Järjestäkää tavarat omaan kaappiin! Aikaa 3 minuuttia! No niin! Tämähän alkaa jo näyttää paremmalta! Ruokailuun siirtymiseen aikaa 30 minuuttia. Varustus. Marsti varustus. Minuutti. No niin. Tämähän alkaa jo näyttää paremmalta. Nelijonoon! Järjestö! Nelijonoon! Järjestö!
laskentaa siirtymiseen. Aikaa 30 minuuttia. Varustus. Iltavahvuus, laskenta, varustus. Kymmenen minuuttia. Minuutti. No niin. Tämähän alkaa jo näyttää paremmalta. Kolmi riviin, järjestö! Joo. Komppaniassa herätys! Ovet auki, valot päälle, tuvis! Siirtymiseen aikaa 10 minuuttia. Varustus. Minuutti. No niin. Tämähän alkaa jo näyttää paremmalta. Nelijonoon. Järjestö. Nelijonoon! Järjestö! B-kausi alkaa olla tätä myöten taputeltu ja on aika siirtyä eteenpäin. Päivän kulku on seuraavan lailla. Ensin kapteeni Mustikka puhuttelee joukkueen. Tämän jälkeen palaatte tupiin, kerätte kimpsut ja kapsut matkaan, eli käytte hakemassa varusvarastolta vauhtisäkin ja täytätte sen kaapinne tavaroin. Jos teille tulee komento siirtyä uuteen yksikköön, tottelette sitä mukisematta ja ilmoittaudutte sinne saman tien. Jos taas teille käy niinkin onnekkaasti, että saatte jäädä samaan yksikköön, puratte tavaranne takaisin kaappiinne ja järjestelette ne palvelusohjesäännön mukaisesti. Ne, jotka teistä lähtevät muualle, sanon teille. Hyvää loppuintia, te senkin petturi. Hajatkaa aamuihin! Te taas, jotka tulette viettämään loppuintin minun kanssani, sanon teille. Älkää perseilkö, sillä pinnani ei ole kovinkaan pitkä. Tulette saamaan ruutua niin paljon, että joka iikalla tulee lentämään laatta vähintään kerran. No niin, apinalaulu. Yksikön eteen, neliriviin, järjestä.
Nelijonoon! Järjestä! Hyvää huomenta, joukkue! Arvon sotilaat! Tänään seisomme yhdessä tämän peruskauden päätteeksi. Haluan ensinnäkin kiittää jokaista teistä ansiokkaasta ja omistautuneesta suorituksestanne. Olette osoittaneet vahvuutta ja päättäväisyyttä, ja se on tehnyt meistä erinomaisen armeijan. Vaikka osa teistä jatkaa matkansa muihin tehtäviin ja toisiin yksiköihin, haluan teidän kaikkien muistavan, että olette osa suurempaa kokonaisuutta. Yhtä suurta Suomen armeijaa! Teidän panoksenne ja työnne ovat tehneet Suomesta vahvemman ja valmiimman vastaamaan haasteisiin, joita eteemme asetetaan. Vaikka tiemme eroavatkin, muistakaa aina, että meitä yhdistää yhteinen päämäärä. Jokainen teistä on jättänyt jälkensä tähän yksikköön ja sen merkitys säilyy meidän kaikkien sydämissä. Olemme oppineet toisiltamme, kasvaneet yhdessä ja muodostaneet ystävyyssiteitä, jotka eivät katkea, vaikka olemmekin fyysisesti erillämme. Meidän tehtävämme on olla valmiina suojelemaan ja palvelemaan isänmaatamme, ja se tehtävä pysyy edelleen keskiössä. Olkaa ylpeitä siitä, mitä olemme saavuttaneet yhdessä, ja käyttäkää näitä kokemuksia voimavarana tulevissa tehtävissänne. Toivotan teille kaikille menestystä tulevaisuudessa ja muistakaa, te olette aina osa tätä armeijan perhettä. Jatkakaa eteenpäin rohkeasti ja vakaasti, sillä yhdessä olemme vahvempia. Kiitos vielä kerran ja kunnia teille kaikille. Seuraavaksi allikersanttinne tulevat johdattamaan teidät tuleviin yksiköihinne. Takaisin tupiin, mars! Lähdetään hakemaan varusvarastolta vauhtisäkki! Hopi hopi, ei tässä ole koko päivää aikaa! Hakemassa itselleen yhden vauhtisäkin. Likaiset varusteet voi samalla vaihtaa. Sitten takaisin yksikköön. Nyt pakkaatte sitten kaikki tavarat kaapista mukaan sekin, kun tupa on valmis.
ilmassa jokaiselle, minne seuraavaksi menet. Huomio. No niin, tupa 3. Jaahas. Jos voisin sanoa, että te olette pettäneet mun odotukset, niin olisin kyllä väärässä. Teistähän on tullut varsin särmä tupa. Jopa niin särmä, että 2 teistä siirtää kamansa suoraan aliupseerikouluun. Sotamies Suhakka! Herra alikersantti. Teidän suorituksenne peruskaudella on ollut ihaltavan särmää. Jättäkää kuitenkin näsäviisaat kommentit jatkossa pois, niin teillä on hyvät mahdollisuudet päästä vielä rukkiin. Nyt kuitenkin aliupseerikoulu kutsuu teitä. Kiitän, herra alikersantti. Sotamies Nönnönnö! Teidän aikanne alokkaana on ollut vivahdeikas, tunteita herättävä ja vähintäänkin täynnä erikoisia tilanteita. On ilo sanoa, että te tulette jatkamaan palvelusta minun kanssani. Minä pidän huolen siitä, että teistä tulee koko rykmentin parhaita jääkäreitä. Ottakaa silti kamat kantoon, käymme pian ulkonassa hakemassa vähän vauhtia. Tämä tarkoittaa sitä, että sotamies Ritokari. Herra alikersantti. Te lähdette Suhakan mukana aukkiin. Reiluutenne ja toveruutenne on huomattu ja teissä myös on johtaja-ainesta. Kiitos, herra alikersantti. Kiitos. Ei minua tarvitse kiittää. En minä tätä valintaa ole tehnyt. Jos totta puhutaan, niin olisin kyllä mielelläni jatkanut palveluksen loppuun jokaisen teidän kanssa. Mutta näillä mennään. Jatkakaa. Kuulitko, Kerkko? Me lähdemme yhdessä aukkiin. Joo. Mutta voi ei. Nönnönnö. Sinä jäät tänne. Olisitko sinä myös halunnut aukkiin? Nohö, voi ei. Harmin paikka. Voimme varmasti nähdä vielä sotkussa silloin tällöin. Toisaalta nyt pääset varmasti syventämään jo opittuja taitoja pidemmälle. Meidän pitää nyt mennä. Hyvästi, Nönnönnö. Hei hei, Nönnönnö. Minulle tulee sinua ikävä. Kiitos kaveruudesta. Tule jo, Kari Ritokari. No niin, kaikki ne, jotka jäävät tähän yksikköön, ottakaa vauhtisekin kantoon. Sitten, perässä mars! Nelijonoon, järjestö! Nelijonoon! Järjestä! Seuraavaksi menette alikersantti kanniston luokse päivystäjän pöydälle. Jonotatte ja kysytte, mihin tupaan te puratte tavaranne. Mitä vittua, Nönnönnökin täällä? Mä luulin, että äijä on nimennyt kaikkien skappareiden munaa niin paljon, että ne pistää sut saman tien rukkiin. Kun ne mennään, niin vaatteen vaan. Ja sitten. Ole sinä hiljaa, senkin munaton karitsa, tai saatana tulee ja raiskaa sinun nukkuessasi. Kun ne mennään, niin vaatteen vaan. Tupa 3! Jumalauta, nyt turvat tukkoon! Valmistautukaa tupakaappi- ja siisteystarkastukseen. Aikaa 5 minuuttia. Se tarkoittaa, että kaikki paikat on siivottuna ja kamat kaapissa.
Enkä mä en vittu siivoa kotonakaan. Joten se on nyt nallukka ja nönnönnöö teidän kahden hukisiota kaikki. Kun meillä on niin vaan, joutun granaattien työkunnattaa mua jollain ilmaa. Tupa kolme! Aloitetaan tupakaappi ja siisteystarkastus! Onko varusteet jo paikoillaan? Tarvitsetteko lisää aikaa? Ei jumalauta! Nyt vauhtia siihen toimintaan! Teillä on 3 minuuttia aikaa järjestää kaikki tavarat kaappiin. Nyt jumalauta turvattukoon ja vauhtia siihen toimintaan! Tupa kolme! Onko täällä kaikki valmista? Selvä! Tarkastetaan kaapit. Apollia menettelee. Nallukka menettelee. Kotala. Mitä helvettiä, jääkäri Kotala? Ettekö te ole tehnyt yhtään mitään? Erittäin. Jääkäri Kotala, nyt jumalauta kaappi kuntoon! Hyvä. Sitten jääkäri nönnönnö. Hyvä. Jatkossa tupa kolme pitää huolen siitä, että nämä perusasiat on kunnossa. Muuten palveluksen loppuajasta tulee yhtä helvettiä. No niin. Eiköhän lähdetä syömään ja lomille. Siirtymiseen aikaa 30 minuuttia. Varustus. Marssivarustus. Kymmenen minuuttia. Minuutti. No niin. Tämähän alkaa jo näyttää paremmalta. Nelijonoon! Järjestö! Nelijonoon! Järjestö! Aikaa 30 minuuttia. Varustus. Lomavarustus. Kymmenen minuuttia. Tämähän alkaa jo näyttää paremmalta. Nelijonoon! Järjestö! Neljäs joukkue! Asento! Lepo!
peruskoulutuskausi on nyt osaltanne ohitse jäänyttä elämää. Jokainen teistä sai oppia suomalaisen sotilaan perustaidoissa. Perustaidot ovat kuin jokisen eväät. Niitä on paljon, ne ovat hyödyllisiä, mutta hajallaan. Teille on tarjottu eväät jatkaa asepalvelusta erilaisiin suuntiin. Sinne, tänne ja tuonne. Kukaan ei ole seppä syntyessään, vaan sepänkin täytyy oppia metallurgian taidot, takuminen ja niin edelleen. Ennen koneita sepät valmistivat kaikki metalliesineet. Sepillä oli apunaan kisällit. Puolustusvoimat on nyt teidän seppänne ja te sen kisällejä. Teidän tulee kuumentaa metallia, kunnes se on valmis taottavaksi. Ja kun takominen alkaa, niin siitä lentää kipinöitä. Varokaa, etteivät kipinät sytytä pajaa palamaan, sillä se olisi varsin ikävää. Osa teistä lähtee aliupseerikouluun, osa reserviupseerikouluun ja loput jäävät yksikkööni. Haluan kiittää kaikkia näistä viikoista. Olette nyt useampaa kokemusta rikkaampia. Olette omaksuneet sekä käytännöllistä että teoreettista tietoa. Muistakaa, että teoria on luonteeltaan mietiskelevää, joten on viisasta pysähtyä välillä ajattelemaan ja pohdiskelemaan. Minäkin pohdin ammatissani monenlaista, kuten pedagogisia kysynnän ja tarjonnan teorioita. Suomen armeija on kuin suuri ahnasmarkkina, joka himoitsee varusmiehiä. Tarkoitan hamuaa varusmiesten taitoja panosta maanpuolustukseen. Palattuanne lomilta takaisin armeijan leipiin, antakaa tuolle suurelle markkinalle tilaisuus koulia teistä suomalaisia sotureita. Neljäs joukkue, asento! Lomalle, mars!